Why buy just a video game from Atari or Intellivision? Invest in the wonder computer of the 1980s for under $300. The Commodore VIC-20. Unlike games, it has a real computer keyboard. With the Commodore VIC-20, the whole family can learn computing at home. Plays great games, too. Under $300, the wonder computer of the 1980s, the Commodore VIC-20. Coming soon, Commodore brings you Gorf, the wonder arcade game, and Omega Race in home versions. Commodore. No niin, pääsemme VIC-20 pariin, mikä oli Rovan ensimmäinen tietokone. Ja olen yrittänyt päästä mahdollisimman autenttiseen settiin. Tosin nyt on upgradeattu jossain määrin sen aikaisen verrattuna, mitä se oli kasarilla. Tietenkin tähän kuuluu kuvaputkinäyttö. Ja silloin oli käytössä vain moduulipelit. Tässä on yksi moduuli, missä on kaikki oleellinen. Pen Ultimate Plus. Ja tarvittaessa voidaan ladata lisää softaa täältä. ST2IEC, mikä toimii myös Commodore 64:lla. Ja tämä toimii levyasema korvikkeena. Ja ei muuta kuin pelit päälle. Unohdin tikustamaan. Tikkuna siinä aikoinaan oli Atari 2600 sen ohjain. Tässä on replika. Hey!
VIC-20 oli ensimmäinen tietokone, joka myi miljoonaa. Ja ehkä sen, se aliarvostus tulee nyt siitä, että, tai no sanotaan, että minä aliarvostin, koska Commodore 64 tuli hyvin pian tämän jälkeen. Että tämän elinaika jäi aika lyhyeksi. Kun Commodore 64 tuli, niin sehän oli ihan sama koppa. Ja tosiaan samat oheislaitteet kävi hyvin pitkälle, diskettiasemat, kasettiasemat, ohjaimet. Ja missä vaiheessa näitä sitten alettiin taas arvostamaan? Sehän mentaliteetti oli se, että uusi oli aina parempaa, ja kyllä se jatkuu omalle kohdalle aika pitkälle 2000-luvulle asti ja 2000-lukuakin vielä pitkälle eteenpäin, että se jossain vaiheessa se sitten, olisiko ollut siinä 2012 paikkeilla, sitä oppii ymmärtämään sitä estetiikkaa. Eihän ne koneet missään vaiheessa huonommiksi muuttuneet, uusi vaan kiinnosti enemmän. Meistä saadaan vielä monia hyviä pelihetkiä.